When I applied for the competition, I had no idea what the journey would bring. Tähän yrittäjien sielumaisemaan kuuluu aina silloin tällöin pieni kisailu. Yrittäjällä on äärimmäisen tärkeää puhua toisten yrittäjien kanssa. Young-palkinto tuli aika alkuvaiheessa meidän yrityksen toimintaa ja hirveän vähän tiesin siinä vaiheessa taloudesta tai ylipäätäänkään yrittämisestä. Se oli hirveän avartava kokemus nähdä erilaisia yrittäjiä ja erilaisia yrityksiä tässä maassa. The EY competition is regarded as the most respected celebration of entrepreneurs and entrepreneurship in the world. Niin, tämä on kilpailu, jonka kaikki yrittäjät haluaa voittaa, mutta oikeastaan kilpailu myös, joka ei edes tunnu kilpailulta. Kilpailun kautta on verkostoitunut muihin yrittäjiä ja on ihan tullut sekä ystävyyssuhteita että ihan kaupallisiakin suhteita tämän kilpailun ansiosta. Oikeastaan toimialasta riippumatta, niin jokaisella alalla löytyy aina inspiroivia tarinoita. Ja tässä kisassa ei ole kuitenkaan kyse siitä absoluuttisesta kasvusta, mitä on saatu aikaan tai firman koosta, vaan pikemmin siitä, että miten se yrittäjä on toiminut pärjätäkseen sillä toimialalla ja millä tavalla hän on ajatellut, pystyäkseen nostamaan tämän yrityksen siihen pisteeseen, missä se on nyt. Perheyrittäjänä mä olen tietysti hyvin iloinen, että EU on ottanut pari vuotta sitten mukaan tähän perheyrityspalkinnon. Tällä hetkellä yhteiskunta etenee aika nopealla aikajänteellä ja me eletään hyvin hektisessä maailmassa. Sen takia tietysti tämmöinen pitkään toiminut perheyritys, joka on jo sukupolvelta toiselle kyennyt kasvattamaan liiketoimintaa ja asiakaskuntaansa, on arvo sinällään, koska se tukee sitä uuden yrittäjyyden synnyttämistä. Yrityshän tästä saa sen, että yritykselle tulee kontakteja, tulee suhteita, joissa tapaat upeita ihmisiä, jotka itse asiassa esittelevät toisille upeille ihmisille, joista voi olla taas hyötyä ihan niin päivittäisessä tekemisessä. As a young entrepreneur, when I started my business, I didn't have any networks or relationships. In fact, most of my friends were still in school. And for me to be able to approach entrepreneurs who are 15, 20 years ahead of me in their careers and learn from them and have them mentor me, that's a dream come true. And that's what the EY competition has enabled for me. Kilpailun voittaminen on tuonut positiivista näkyvyyttä yritykselle ja sosiaali- ja terveydenhuollon toimialan yrityksille. Tämä voitto tuli juuri sillä kynnyksellä, kun olimme kansainvälistymässä. Ja se toi organisaatiollemme valtavasti uutta itseluottamusta. Tuomaristo yrittää antaa asiantuntijakommentteja haastattelutilanteissa, joilla varmasti on myös yrittäjälle paljon hyötyä. Koko prosessi on kuitenkin yrittäjää varten yrittäjän ehdoilla. The EY competition is kind of like the Oscars for entrepreneurs. On ollut paljon erinäköisissä yrityskilpailuissa ja muissa tapahtumissa, mutta se on kyllä ihan omaa luokkaansa. Monacon maailmanmestaruuskisoissa tapaat 50 maailman parasta yrittäjää. Jos Suomessa on inspiroivaa nähdä ja kuulla näitä tarinoita, niin se on sitten ihan uusissa sfääreissä tuolla kansainvälisellä areenalla nähdä jokaisen maan paras. Tähän kisaan kannattaa ottaa osaa, olipa millä toimialalla tahansa. Ei tarvitse olla mediaseksikäs peliyrittäjä. Voi olla vaikka talorakentaja Pohjois-Suomesta, voi olla koneenrakentaja Itä-Suomesta tai laiturikauppias Helsingistä. Kaikki ne on pärjännyt. Tämä osallistuminen on mun mielestä hieno tapa päästä näkemään, että mitä muilla toimialalla tapahtuu ja minkälaisia erilaisia yrityksiä ylipäätään tässä maassa on. On hyvin tärkeää, että me tuodaan esille näitä onnistuneita tarinoita monelta eri alueelta.